Tiedätkö, mikä on kaikista yleisin huolenaihe auton huoltoon liittyen? No se on tietenkin jakopäähihna. Jakopäähihna, luojan kiitos, valmistaja ilmoittaa siihen vaihtovälin, ja se vaihtoväli on joko kilometrilukema tai vuosiluku. Yleensä se on 10 vuotta, se voi olla lyhyempi hiukan, vähän pidempi hiukan, mutta pääsääntöisesti 10 vuotta. Sitten niin jäätys heti. Jakohinnan vaihtohan on yksi arvokkaimmista autohuoltokohteista rahallisesti, mutta katketessaan se on huomattavasti kalliimpaa, koska se aiheuttaa moottorivaurioa. Me myös vaihdetaan vesipumppu, moniurahihna ja niiden rullat ja kiristimet, joten me tehdään aina täydellisen sarjojen kanssa. Hei, jos sua askarruttaa, koska sun jakohinna on vaihdettu, niin ota yhteyttä tai tuu käymään. Niin katsotaan yhdessä, koska se on viimeksi vaihdettu tai onko se jo kenties lähivuosina ajankohta. Tervetuloa.